äärelle, mäkin pääsen sinne mukaan, koska nyt puhutaan aikuistubettamisesta. Aiheena ehkä tämmöistä, välillä ollaan asiallisia, välillä ei ihan asiallisia, mutta koitetaan pitää mielessä, että me ollaan aikuisia. Ja Ville Mäkipelto. Joo, mä oon Ville Mäkipelto-kanavalta. Mä oon tubettanut 1,5 vuotta. Mulla tulee videoita mun elämästä ja kiinnostuksen kohteista, eli silloin tää on ihan tämmöisiä perusmaiden juttuja, ja sitten mua kiinnostaa erilaiset ihmistieteet, niin mä yritän tehdä siihen liittyviä juttuja kanssa, psykologiaa, uskonnotutkimusta, sen tyyppistä. Ja Ani Kellomäki siis seuraavaksi. Yhtä kekseliästi nimetyltä Ani Kellomäki-kanavalta, jolle tulee mielellään seuraamaan. Sen lisäksi mä tubetan myöskin tuolla Antti-Nikkasäätiön Varjomaailman nuorten kanavalla aina vierailusarjoja. Alkaa taas koko syksyllä. Mun oma kanava, Ani Kellomäki-kanava, on siis aiemmin sekalainen. Satsi, siellä on maiden juttuja, siellä on kuukauden suosikit juttuja. Ja sit mä yritän ottaa kameralla pätkiä esimerkiksi työkeikoilta, haastatteluista. Mä oon toimittaja ja viimeksi mä oon käynyt siellä hullulla autoruralle. Ei kuulemme pikkasen. Puhut sitten Anin mikkiin sitten, jos ei ole. Joo, siis mä oon hiljateen kaikenlaisia omien kiinnostuksen kohteiden mukaan videoita. Ensimmäinen maineekin on sinne kanavalle ilmestynyt. Mutta lähinnä niin oman kiinnostuksen kohteita. Hyvin erilaisia videoita. On jotain kokousvideoja, sitten suosikkeja kummatkin. Esittelen iMovilla, eli ihan simppelisti vaan, että ei ole mitään kunnon vehkeitä. Joo, sama. Mä oon aloittanut ihan iPhonella ja nyt mulla on tämmönen GoPro, jolla mä tein. Ja seuraavaksi mä kyllä ostan joku järkkäri, mutta näillä on pärjännyt ihan hyvin päässyt liikenteeseen. Ja editointi onnistui ihan hyvin iMovilla. Mä oon käyttänyt muitakin raskaampia editointiohjelmia, mutta tällä hetkellä omalla MacBookilla pyörii parhaiten iMovie, että joten on kivoita tehdä. Oliko Ani silleen, sulta oli kysytty, että editoitko se videoita? Oliko se lapsi vai kuka sulle oli kysynyt? Joo, se oli ihana hetki. Mä editoin niitä, mutta ilmeisesti pitäisi editoida vähän raskaammalla otteella, kun sitä ei huomaa. Mutta palaute on tervetullut tietysti, kun oli vissiin 10-vuotias poika. Tuosta palautteesta puhutaan vielä tosiaan tänäänkin vähän enemmän vielä. Mitäs Pia, mitä sä teet videoita? No siis mulla on pieni pokkarikamera, jolla mä kuvailen ja sitten iMovilla minäkin editoin, opettelen sitä kovaa vauhtia. Ja sitten käytin eri editointiohjelmaa, joka oli tyttärikoneella ja nyt on sitten omiin välineisiin siirrytty. Mitä te olette mieltä siitä, että pitäisikö olla, jotta saisi laadukasta sisältöä, niin semmoiset oikein kunnon jämerät kamerat vai onko se riittävä se puhelimen kamera? Ei siis tärkein, kun ne totin vaan puolella, siis tärkeintä kuvaamisessa esimerkiksi valaistus on tosi tärkeä juttu. Eli jos sä kuvaat sisällä, niin pitäisi oikeasti olla ihan hyvät valot. Ja mulla ei ole mitään tuollaisia niin ammattilaisvaloja, niin mä ajoin sitten aurinkovaloaikaa. Että kaikki sellaiset kuvausolosuhteet, kun ne on kohdillaan, niin siellä on iPhone. Editoida, niin me otettiin semmoinen yhdenoton tekniikalla ja sitten me vaan toivottiin, että se menee alkuun, kun kaikki siitä välistä menee hyvin. Sitten mä oon itse oppinut kaikki, niin mä opin lyhentämään videoita alusta ja lopusta ja nykyään mä osaan jopa sieltä välistä ottaa pois, jos joku menee pieleen, mutta se oli ehkä se mun haasteeni siinä. Mulla on ollut kyllä haasteena sellainen valaistus. Ja on vieläkin siis ne ensimmäiset katkelmat, jotka mä tein joskus alkuvuodesta, oli niinku synkimpään pimeään aikaan ja näytän ihan painajalta siis joka videossa. Ja nythän on hyvä ollut kesällä videoida, kun voi mennä ulos tai ikkunan edestä kaikista parhaiten kuvaa, mutta kyllä odotan jännityksellä lokamarraskuista pimeyttä, että mitä keksis, koska ne on kyllä hirveet kattoon ne videot. Vaikka sisältö olisikin kiva, niin ei teidänkään mieli kattoa niitä pimeässä kuvattuja mörkövideoita. Mulla tuli mieleen kaksi sellaista. Ensimmäinen on tällainen niin sosiaalinen alkujännitys, että aikuisillekin pätee riippuen siitä, missä on, mitkä on ne sosiaaliset piirit, missä liikkuu. Meikä on yliopistolla paljon, niin semmoinen tietty jännitys, että hei, mitä hän suhtautuu tuolla, nyt mä teen tällaisia tyhmiä videoita, ja meneekö uskottavuus, ja mitä ihmiset tykkää, ja uskaltaako kameran kanssa pyöriä kaupungilla näin, ja mitä ihmiset miettii. Mulla ainakin oli paljon sellaista alusta, mutta sen ylipäänsä ihan vaan tekemällä ja juttelemalla ihmisten kanssa. Ja sitten mulla oli joku toinenkin, mutta eli se on niin kuin pitkäjänteisyys. Se eka videot on helppo tehdä, on hyvät ideat, tiedetään mitä tekee, on hauskaa. Sitten kun on tehnyt sitä hetken aikaa, niin saattaa tulla semmoinen, että
pitäisi taas tehdä videota. Ja, että se saa semmoisen niin säännöllisen rutiinin ylös ja editointiminen rutiininomaisesti ja saa useasti videota tulemaan. Niin se on sellainen, joka pitää vaan opetella, että se on se rutiini kanssa. En mä ole vieläkään saanut sitä hyvin kasaan. Sellaista siinä alussa, että miltä se tuntuu ja miten siitä pääsi yli? No joo, kyllä sitä on, huomaa esimerkiksi tästä uusimmasta ja ainoasta My Day-videosta, jossa kauppakeskuksessa tulien kameran kanssa jo väsyt, että voi ei, että kaikki katsoo ja voi jästä nyt se huomata. Mä ajattelin vaan, että ei kun antaa mennä vaan, mitä väliä sillä vaikka katsotaan tai joku huomaa. Miten nopeasti se meni olisi ollut? No kyllä, jos mä tästäkin lähtisin kameran kanssa lukeen, niin mä tiedän, että se ujostus tulee, mutta sen ylipääsee. Ajattelee vaan ja tekee kulkeeni kameran kanssa. Miten tämä tubettaminen muuten, niin minkälaisia kontakteja ja ystävyyssuhteita on tässä tämän myötä tullut? No, mä oon ollut tosi iloinen ja siinä on löytynyt näitä muita aikuisia tubettajia, joiden kanssa jonkun verran pidetty yhteyttä ja sitten jotenkin vaikuttaa hirveän tutulta, kun on videoita katsonut, niin sitten kun ensimmäisen kerran tavataan kasvusta, niin on tuttu ihminen. Se on ollut tosi kivaa. Onko Maiju löytynyt ihan sydänystäviä? Kyllä, eli tämä mun tätiystäväni Tiia, niin meillä on kyllä heti semmoinen sielujen sympatia löytynyt yhdessä. Ja on paljon muitakin mukavia ihmisiä. Nyt on mun mielestä upeasti aikuiset alkanut vähän niin kuin yhdessä tekemään ja yhdessä nostamaan toisiaan. Miettä vain suhtautui sen videoon. Mitä se ajattelee, kun se näkee sen videoon? Ei sillä ole mitään väliä, mitä... Jos tulee 1000 katsoja, niin mitä kukaan ei sitä ajattele, mutta miten vaimus suhtautuu, niin se on se eka, mitä miettii jostain ihmistä, mä en tiedä miksi. Mutta se aika, niin joo, sitä joskus löytyy, joskus ei. Mä oon joskus tehnyt ihan sitten niinkin, että jos mulla on vaikka vapaa-päivä, eikä mitään tekemistä, niin mä teen 3-4 videota sinne vaivaan käden, ja sitten mä droppailen niitä pikkuhiljaa, että pysyy sen säännöllisyys. No, mä oon halunnut vielä perheenjäsenistä. Joo, mä haluan sanoa sen, kun mun mies aina sanoo mulle, että älä sotke sit mua noihin juttuihin. Se tukee mua tosi paljon ja se tajuu, ei ikinä sano eikä ikinä niin dissaa mua, mutta se sanoo vaan, älä sotke mua noihin juttuihin. No, mites nyt sitten toi dissaaminen ja se palautepuoli sitten? Minkälaista palautetta on tullut ja millä tavalla se on kolissut? Mä sain ensimmäisen heiterin. Just 3 päivää sitten, ja se tuntui jotenkin merkittävältä, muistan hyvältä. Se sanoi, että mun jutut ei kiinnosta. Olisi rumemminkin voinut sanoa. Yllättävän vähän on tullut palautetta, johtuu varmaan siitä, että kanava on super pieni ja siellä on aika ikään kuin muita aikuistubettajia suuressa olossa siellä keskustelussa. Ja tietysti täällä joukossa tuntuu karulta ruveta sheimaamaan jotain siellä kanavalla, että aika tosi vähän on tullut negatiivista palautetta. Kivoja kommentteja tulee jonkin verran. Se on aina tosi mukava. Sulla oli Maiju kanssa tuon palautteen antamiseen. Mun mielestä aika hyvä ohje, jos sitä palautetta tulee sellaista, mikä ei välttämättä tunnu kauhean kivalta. Joo, no kun mä oon blogannut niin kauan, siis niin kuin blogipuolella 11 vuotta, niin mä oon oppinut vähän käsittelemään niitä myös niitä negatiivisia kommentteja, niitä ei kauheasti tule, mutta jos niitä tulee, niin mä ainakin vastaan aina tosi positiivisesti, en lähde mukaan siihen ja sitten ikävä kyllä aina saadaan sanoa, että aurinkoa päivää siihen loppuun, mutta mä en lähde mukaan siihen, että koitan ottaa ne positiivisesti ja silloin aina voi olla ihmiset eri mieltä asioista ja näin, mutta me tehdään positiivisia asioita ja kaikki ei aina tykkää siitä, mutta... Mun ensimmäinen kokemus tuollaisesta oli silloin, kun aina kun ottaa kantaa vaikeasti jokin, niin saattaa tulla. Mun siis oma tieteenala, mistä mä teen väitöskirja, on eksegetiikka, eli Raamatun tieteellinen tutkimus. Ja mä tein sitten sellaisen videon, missä mä selitin 5 minuutissa, miksi Raamatussa ei kielletä homojen parisuhteita. Semmoista käsitettä ei ollut Raamatun aikaa olemassakaan. Ja sen mä julkaisin ja sille tuli 1000 katsoja ja siihen videoon tuli peukkuja alaspäin ja siihen tuli kaikenlaista viestiä, missä erilaiset eri uskonsuudesta tulevat tuli huolestuneita musta ja Facebookissa se levisi ihan käsiin. Joku mun kaveri kommentoi ja joku kaveri kommentoi siihen ja se niin kun lähti leviämään ihan täysin. Ja mä yritin ihan siis, mä otin vaan sellaiset, että mä tein asiallisen videon ja mä asiallisesti vastaan kommentteihin, jos tarvii vastata. Sitten mä vastasin ihan kunnioittavasti suhtaudun kaikkiin huolimatta siitä, miten ne esittää asiansa. Ja mä oon huomannut, että jos joku hirveän niin tunteellisesti heittää jotain, sitten siihen vastaa ihan vaan niin ystävällisesti, asiallisesti, kunnioittavasti, niin siitä voi tulla ihan hyvä keskustelu.
Toki on paljon sellaista, mihin ei edes kannata reagoida, kannattaa ihan vain jättää oman kulmasta. Joo, näin on. Elikkä palautteista suurin osa on sitä niin kivaa ja kannustavaa ja ideoita antavaa, semmoista kehittävää, mutta kyllä sieltä joskus tulee jotain, ei niin asiallistakaan, mutta sitten jättää ne omaa arvoonsa ja sitten se, että itse pysyy asiallisena ja ei ota niitä itteen, koska nehän on vaan sanoja. Mites Heima Mapia, onko semmoisia asioita, joita sun mielestä aikuiset ei saisi opettaa ollenkaan? No, itse jotenkin ajattelen, että se tietenkin joku raja on se, siinä, että mikä on soveliasta, mutta se on hyvin laaja kuitenkin. En osannut sanoa mitään. Mites sopiiko esimerkiksi haastevideot aikuisille? Joo, miksei. Varmaankin teen. Mäkin oon. Mun mielestä on tärkeintä se, että miettii aina niin yleensäkin elämässä on niin, että tuoks tää video nyt jotain hyvää maailmaa, voiko tää video luokata jotain. Ja sillä, että oma motiivi on se, että mä haluan saada aikaan hyvää iloa, viihtymistä, hyvää, haluan, että maailmasta tulee parempi paikka tämän videon myötä. Jos tietää, että tämän videon myötä maailmasta tulee vähän huonompi paikka, niin jäädä sitten julkaisessa. Ja ehkä semmoset perussäännöt, että omista lapsista ei jaa mitään ilman, että lapset on A, tietoisia, B, hyväksyvät asian, niin se on jotenkin tosi oleellista. Mun mielestä se olisi vähän oleellisempaa kaikessa somessa, kaikenikäisten lasten kohdalla. Usein meillä se välittäminen alkaa jostain syystä vasta sitten, kun lapset on, niin kuin, oppii puhumaan. Mutta itse jotenkin on sitä mieltä, että esimerkiksi vauvoja ei pitäisi hirveästi tuoda välttämättä esille. Mä nyt tarkoitan, että ei ollenkaan, mutta sellaiset niin kuin, kylpevät nakuvauvat vähän hämmentää mua. Ja itse kun mulla on 8-luokkalainen ja lukio-ekaluokkalainen lapsi, niin tosi tarkka on kyllä siitä, että vaikka he ei näy mun videossa, mutta myös, että mä en niin kuin kerro ikään kuin meidän perhe-elämästä semmosia asioita, joita ne ei ole hyväksynyt ennalta. Sitten jos ne haluaa tulla siihen videoon mukaan, niin se on ihan eri juttu, toistaiseksi eivät ole kyllä halunneetkaan. Miten kaverit on? Hei, minkälaisiksi tubettajiksi te haluaisitte kehittyä? Tärkeintä on se, että itse tykkää siitä tekemisestä ja kokee sen merkitykselliseksi. Katsojamäärät, tilaajamäärät ja kaikki ne, niin ne on ehkä vähän toisiaan sen merkityksen. Niin kauan kun sä saat itse siitä irti jotain ja sulla on intohimoa siihen, niin mä haluaisin, että se pysyy syvällä. Ja toki myös semmoiseksi tubettajaksi, joka verkostoituu ja osallistuu ja tapaa ihmisiä. Ja se on valtava hieno tapa niin kuin osallistua ja tutustua ihmisiin. Mä haluaisin niitä pitää itsellään vahvemmin. Mulla on myöskin ollut semmoinen kiinnostuksen kohde, joka on herännyt sen A-klinikkasäätiön Varjomaailma-bloggauksen kautta, että millä tavalla, tai sitä mä oon tosi paljon pohtunut, että voisinko mä omalla kanavallani myöskin, kun mä oon myös valtiotieteilijä, että voisinko mä jotenkin tuoda semmosia teemoja, ja sä oot ollut hyvä esimerkki siitä, että niin todellakin voi tehdä, ja se on vähän ratkaissut muakin siihen suuntaan, että mitä kaikki aiheita mä voisin myös mun omalla kanavalla käsitellä. Esimerkiksi kun mun koko vartalofiilis-blogi käsittelee alkoholismia, niin aika paljon olen miettinyt, että millä tavalla sen keskustelun voisi tuoda tubeen ilman, että se muuttuisi niin kuin maailman raskaimmaksi. Mutta nyt siellä Varjomaailman kanssa se on toiminut ainakin tosi hyvin siitä aiheesta. Voin nyt tehdä keskusteluja, ne on herättänyt nuorissa hyvää palautetta. Ja paljon mietin niin kuin semmoista, että voisiko sitä omaa tubettamista viedä tavallaan semmoiseen sisältörikkaaseen suuntaan. Mä tykkään tehdä myös haastevideoita ja kaikenlaista maineita ja muuta, mutta yritän seuraavan vuoden aikana rohkaistuin käsittelemään asioita myöskin siellä. Haluaisitteko te, että teidän tämä tubettaminen kasvaisi sellaisiin mittasuhteisiin, että se ei olisikaan enää vaan harrastus? No niin kuin mä jo sanoin, niin mulla ei ehkä niillä mittasuhteilla ole itsellä henkilökohtaisesti niin paljon väliä. Mutta noi oli tosi hyviä pointteja, mitä säkin sanoit, ja mä yritän aina silloin tällöin tehdä sellaisia videoita, joissa voisi niin kuin, ottaa puheeksi sanottaa semmoisia asioita, mitä aina ei sanoteta. Ja silloin ihmiset, jotka katsoo niitä videoita, niin yhtäkkiä puhutaankin jostain asiasta, joka on jollekin tärkeä, se jo 10 vuotta ja voinut siitä kenenkään puhua, se on vaan pitänyt se jossain alla. Ja mä tykkään sen takia, että nuoremmatkin ihmiset saattaa puhua videoissa vaikka mielenterveyden haasteista, masennuksesta ja muista, niin mun mielestä ne on ihan niin kuin tubettamisen niitä helmiä siellä jo. Sitten tuleva lisää sinne tuubiin. No, mä ainakin etsin aina vähän sellaista hauskaa, niin vähän viihdettä. Ja kyllä mä siis katon myös sellaisia syvällisempiä, että jos ihmisillä on just jo, että ne puhuu masennuksesta ja tämmöisistä, niin sellaisia puhuttelevia aiheita. Ja itsekin olen huomannut, että
että välillä on hyvä avautua niistä omistakin ongelmista ja tehdä aina luulla, että tuo ihminen jaksaa ja se hymyilee aina, niin just itsekin vedin tuossa semmoisen, että vahvakin välillä väsyy, niin se oli hyvä video sillä tavalla, että se aiheutti tosi paljon keskustelua, että mä tykkään just viihteestä ja sitten näistä syvällisistä. Mites muut? Mä katson kyllä ihan laidasta laitaa, että mä hyvin usein ihan vaan menen vaikka johonkin vlogit.fi-sivustolle ja ihan vaan randomin otan sieltä jonkun kautta, että minkälaista nuo ihmiset tekee, minkälaista nuo ihmiset tekee. Sitten mä tykkään seurata myös muun kielisiä videoita. Mä olin Saksassa just vuoden vaihossa ja mä katsoin sitten saksalaista vlogistina ja se oli tosi mielenkiintoista. Ja oli kiva nähdä, että miten siellä tehdään asioita ja onko jotain sellaisia aiheita, mistä puhutaan vaikka Saksassa, mistä Suomessa edellä puhutaan. Ja mun mielestä Suomen tubeskene on hirveästi väri. Monipuolisesti on tullut paljon lisää, mutta vielä on paljon sellaisia asioita, mitä meillä voisi olla, mitä meillä ei ole. Ja vaikka aikuistupettajille, niin aikuisilla on erilaisia ammattitaidon osa-alueita, mitä ne tekee, niin tuo vielä vahvemmin sitä omaa osaamista sinne YouTubeen ja sillä tubekulttuurin kielellä osaa sanottaa jotain asioita, missä on itse tosi hyvä. Niin paljon on sellaisia, mitä suomalaiset osaa, mitä tubessa ei löydy. Mites Mamma Pia? No minkälaista sisältöä sä itse seuraat ja mitä toivoisit? Siis seuraan hyvin monenlaista. Katon välillä pelivideoita ja meikkivideoita ja sitten mä seuraan joitakin perheblogeja. Ja sitten siis hyvin erilaisia musiikkia, skitsejä, kaikenlaista. Hyvin monenlaista. Pidin sitä aluksi jotenkin vähän kiusallisena ja hävettävänäkin, mutta en pidä enää. Mä tykkään ihan hirveästi katsoa meikkivideoita. Se on oikeastaan tosi omituista, koska mä en ole muuten mitenkään hullun kiinnostunut meikkaamisesta. Mutta tubemeikkaajat on niin järjettömän taitavia, että se on jotenkin ihan mykistävää katsoa, mitä ne ihmiset tekee naamoillansa siellä. Ja mulla on tullut sellaisia aamurutiineja, että mä juon aamukahvia, niin mä monesti katon jotain Jaclyn Hillia tai Nikin tutorials-tyyppisiä niin kuin meikkikuluja ja sitten mä seuraan vaan, kun ne laittaa niin kuin meikit naamaa ihan silleen, mitä tapahtuu. Seuraavaksi mä aion perehtyä siis pelivideoihin, koska mun lapset pakotti mut eilen katsoa ekat Lakon Sims-videot ja ne oli tosi hauskoja. Ja siellä on kyllä nyt semmonen niin kuin genre, mitä mä en ole tajunnut yhtään aikaisemmin, koska mä en ole kattonut yhtään aikaisemmin, niin mä aion nyt perehtyä. Sä oot tehnyt jo Pokemon Go-videoitakin. Niin mulla on siis yksi pelivideo, joka on tosi hyvä, koska mä en osaa kuvata sitä, kun mä pelaan, mutta mä kuvailin. Kertokaa vielä ennen kuin sitten yleisökin saa kysyä muutamia kysymyksiä, jos haluatte niin, että mitenkä pitkään, minkä ikäiseksi meinaatte tubettaa? Mä oon ainakin sanonut, että mä tubetan niin kauan kuin mä elän, eli 100-vuotiaaksi. Vaikea sanoa, miten teknologia kehittyy, mitä kaikkea hienoa keksitään tulevaisuudessa. Mä luulen, että se tubetus jatkuu ja se vaan saa uusia muotoja. Ehkä me joskus tehdään jotain hulluja virtuaalimaailman tubejuttuja, mitä ei vielä osata kuvitella. Mä oon ainakin ihan messissä loppuun asti. Joo, ehkä semmoista eliniän ennustusta en uskalla antaa tässä, mutta sellainen fiilis on, että niin kauan kun se tuntuu se oppiminen mielekkäältä, niin paljon kuin siellä niinku teknisessäkin leikkauspuolisi kaikessa valaistuksessa ja muussa riittää oppimista, eli todennäköisesti 347 vuotta. Joo, itselläkin oikeastaan niin kauan kuin mielenkiintoa riittää, ja mähän olen ihan aloittelija ja ihan alussa, mutta opettelevasta editointia ja opettelevasta kuvaamista ja kamera edessä olemista, että kyllä tästä todennäköisesti vielä vuosia jatkuu. Eli kysyttiin, että minkälaisia ammattitaitoja on suomalaisilla, mitkä ei ole tubessa edustettuna. Niin tosiaan yliopistomaailmassa kun on, niin on paljon tieteenaloja ja ihmisillä on sellaisia tutkimusaiheita, jotka on ihan äärettömän mielenkiintoisia, missä olisi mahtavia videoblogeja, mutta esimerkiksi tutkijat ei vain hallitse vielä kovin hyvin tätä viestinnän muotoa. Eli siellä on paljon sellaista kylmämätöntä viljaa olemassa. Ja siis ihan psykologit, lääkärit, kaikki erilaiset ammattiryhmät, niin aivan aliedustettuna ammatilliset. Ongelma niissä on usein se, että ei osata ottaa haltuun sitä tubettamista niin viestinnän kanavana. Eli niistä tulee sitten sellaisia joko tylsiä, niin monimutkaisia sellaisia, että ihmiset ei taivaa. Eli tämä on niin mielestäni sellainen, ehkä tässä jotain koulutusta pitäisi olla olemassa ammattilaisille, miten tehdään hyvä tutkia. Joo, mä oon
Janna Honen ja kysyisin sitä, että oletteko flirttailut tuon Periskopen tai Facebook Livein kanssa, koska itse en ole tätä tubettamista kokeillut. Voisin kuvitella, että siinä on jotain samaa, mutta kun siinä on se suora hetki, niin eikä tarvitse editoida, niin se olisi laiskalle mielenkiintoista. Joo, Periskopeja olen vähän pari lähetystä pitänyt. Ja joo, ihan kivaa, mutta ei ole. Mä tein kanssa yhden Periskope-lähetyksen, musta se oli niin välineenä tosi kiinnostava. Se ei koskaan jäänyt mulle käyttöön, mutta täältäkin tapahtumasta mä oon tehnyt jo muutaman Facebook-liven. Se on musta tosi hauskaa, siinä on se kiva puoli, että sen saa heti linjoille, eikä tarvii editoida ja ikään kuin voi hyväksyä tosi raakille maistakin materiaalia. Että mulle henkilökohtaisesti tubettamisessa raskain vaihe on se, sen valmiin tekeleen lataaminen sinne alustalle, koska siinä voi kestää todennäköisesti muun jostakin asetuksista johtuen 6-8 tuntia. Se on sitä aina yöhommaa. Mutta noi livet on kivoja sen takia, että se, niinku, se on sitten siinä. Aikuiset miehet on varmaan aika vähemmistö. Kaikenlaiset tanssiryhmät, kaikenlaiset musiikkiryhmät. Sitten meillä on kyllä pari ryhmää, jota me ei päästetä. Poliitikot saa jäädä sinne narikkatorille. Ja sitten toinen on uskonto. Että me ollaan myöskin terminaali, niin meidän täytyy pysyä sillä lailla neutraalina, että kun politiikka ja uskonto aiheuttaa suuria tunteita ihmisissä, niin me pidetään ne kaksi ryhmää muualla. Että on meillä kyllä pelastusarmeijalla ollut juhlimassa joskus ja kyllä meillä on laulettu joskus jotain joululauluja, vähän hengellisempiäkin, mutta siihen se sitten on melkein jäänyt. Että tyttäreitä on nyt niinku isoja ikäluokkia, niin ne ei ole vielä tempassu. Ne voisi tulla näyttämään, että hei, me ei olla mitään keinutuolityyppejä enää, vaan mekin osataan niinku, vähän niin kuin Iggy Pop 69B, se veti eilen Flow lavalla ilman paitaa, ihan niinku 20-vuotias rockari konsana. Hyvä, eli siitä vaan sitten vanhemmille, ystäville ja sukulaisille viestiä eteenpäin, että nyt kysellään menemään Helinvainiolle kauppakeskuskampiin. Kiitos oikein paljon tästä puheenvuorosta. Kiitos kutsusta tänne. Kiitoksia Helinvainio. Meillä seuraavaksi täällä My Future-alueen lavalla esiintyy, tai ohjelmanumero, joka seuraavana saapuu lavalle, on Tubecon Loves Helsinki ja myöskin Helsinki Loves Tubecon. Joten meille tulee Outi Leppälä Helsingin kaupungilta kertomaan vähän siitä, että minkälaista yhteistyötä Helsingin kaupunki tekee Tubeconin kanssa. Ja hänen kanssaan lavalle nousee myös kohtuullisen tunnettu tubettaja Deata, joka tätä näin niin kertoo siitä, tai juttelee Outin kanssa hieman siitä, että miten tämä Helsingin kaupungin teeman vaikuttavuus ja ylipäätään vaikuttaminen ja valta, miten hän sen itse kokee, kuinka hän pystyy vaikuttamaan helsinkiläisenä omaan elämäänsä ja media-alaan ja liikin A-lapset huolen aikaa. Syrjäytyy meidän yhteiskunnassa. Siellä on muun muassa Ankkurulla aikuistubettaja ja Ville Turkka Icehartsista keskustelemassa. Nyt tosiaan, niin miksi Helsingin kaupunki on nyt mukana täällä myös. Ja me ollaan tehdä ihan uudenlaista markkinointia Helsingin kaupunkina myös. Ja me ei aina välttämättä olla kaikkien uusien asioiden asiantuntijat, mutta sitten kun me hiffataan ja huomataan, että nyt niinku maailmassa tapahtuu jotain tai varsinkin jos nuoret tekee jotain, niin me halutaan olla siinä vahvasti mukana. Ja sen takia niin Tubecon yrityksen osakeyhtiö tuleva yhdistyksen kanssa niin tehdään tosi läheistä yhteistyötä ja halutaan, että kaupunkilaiset My Helsinki -ajattelulla niin tuo sitä kaupunkia omasta. Että kaikki on vaan semmoista, että saat sen niin kauan, että joku tulee sut häätämään sieltä. Joo. No me tehdään töitä sen eteen, että entistä enemmän on paikkoja, missä saa olla. Ja sitten kaikki paikat, mitkä on ollut semmoisia, mihin voi olla, niin ne on taas niinku vanhemmille suunnattu, että se ei voi 15-vuotiaan mennä mihinkään baariin istumaan. Tämä on muuten yksi keikka, mitä muukin 17-vuotias tyttö on sanonut monesti, että kahvilat menee kiinni hyvin aikaisin. Kahvilat menee kiinni ja niissä käyty
tykkää, että ihmiset, tai jos on joku nuorempi ihminen, joka menee sinne istuskelemaan, niin loppujen lopuksi tai vai, jos sä oot niinku 40 ja menet kahvilla, niin saat olla siellä rauhassa vaikka 7 tuntia, mutta jos sä oot 15 ja menet kahvilla, niin saat olla siellä sen, niin kauan kuin sä oot ollut sen kahvin. Okei. Me aikuiset muutamme käyttäytymistämme siinä ja asema on Laps Helsinki, mutta Helsinki Laps Tubeko nousso, että meidän yksi tärkeimpi kanssako markkinoinnin keinoja ja markkinoit ja tota, juttu jatkossa on tapahtunut. Niin. Tekemään videoita internetissä. Niin, joo. Ihan turhaa touhua. Hommiin ja meiltä pois, niin organisoitiin sitten säännölliseksi osaksi meidän viestintää ja mä teen omaksi työkseni rahallinnon muutakin somea sen koordinointia ja tota, meillä on siellä semmoinen 8 hengen tiimi, joka vuorollansa tuottaa sisältöä ja on ollut kyllä siis no, aika suosittu, siis näkyvä osa meidän viestintää, että sinänsä kannattaa kyllä lähtee heti siinä aika. Se on nyt vakiintunut, kun seurataan siis, ketkä katsoo koko päivän tarinan loppuun asti, niin se on noin 1200-1400. Mäkin oli jotenkin ihan sikasurkea ja mä olin se, että ei tää on mun juttu. Mut sit siitä tuli ihan niin mun juttu, että se on niin kuin melkein mun leipäduuni, paitsi mä en saa siitä rahaa. Niin kuin, mut joo, se vois mennä mulle työssä. Mä ajattelin sille, että hyvä sisältö on jollain tavalla hyödyttävää. Voi tulla myös niin viihdyttävyyden kautta. Meillä tietysti se leipälaji on se todella mielenkiintoinen verotus. Mistä sitten se niin kuin sisältö koostuu. Ja siihen sitten voi yrittää rakentaa ympärille jotain viihdyttävämpää settiä. Mutta kyllä mä ajattelisin, että jonkin tyyppinen hyöty, että sitä saa jotain se katsoja. Säätiön nimissä, niin silloin on ihan hyvä olla jotain niin kuin yhteneväisyyttä siinä, mitä tehdään. Se niin kuin suojelee myös siltä, että se helpottaa sitten sisältöjen suunnittelussa jonkinnäköiset raamit. Ja meillä on sitten mietitty semmoiset, että kuin usein tehdään, kuinka paljon siihen on niin kuin aikaa resurssoitu. Puoli tuntia päivässä, että on niin kuin aika pieni se niin kuin tavallaan työmäärä siinä. Sitten meillä on 3 erilaista pääsisältöä, mitä siellä pidetään niin kuin yllä. Ykkönen taitaa olla tämmöinen jotenkin verotuksen tai verovinkkeihin liittyvät niin kuin ihan selkeät substanssiasiat. Toinen on sitten tämmöinen behind the scenes, eli niin kuin viraston arki tai työnantajakuva tai 3 on tapahtumat, missä me ollaan. Ja sitten meillä on mietitty 3 semmoista sisältötyyppiä, että miten nämä toteutetaan suurin piirtein. Että ei se nyt niinku kiveen hakattua ole, etteikö niinku niitä filtteriä saa leikkiä sen sellaista, mutta tavallaan siinä on semmoinen jatkuvuus ja linja. Se helpottaa myös sitä itse duunin tekemistä sitten niin sisällön tekijöitä. Mitäs Laura, onko sulla jo jonkinlaista tiettyä sisältöä, jotka sun My Storissa dominoi, mitä sä huomaat, että siellä toistuu? No, mulla on siis Ranskan bulldogki, joka dominoi mun Snapchattia ja dominoi sitä niin isosti, että oikeasti monesti ihmiset saattaa tulla ottaa mukaan yhteiskuvaa ja sen jälkeen sanoa, sun koira on niin ihana. Sillä tulee hetkellistä sellainen paha olla, että harvi, että se nyt ei ollut tässä tätä yhteiskuvaa ottamassa, mutta se on siis se on ihan oikeasti se Ranskan bulldogki saa myös eniten kommentteja kaikissa mun. Tästä kaupallisuudesta, että oletko sinä tehnyt kaupallisia yhteistyötä ja millä tavalla niin kun
siinä pitää ottaa erityisesti huomioon kuitenkin sisältöjä, niin kuin niitä erityispiirteitä kaupallisen yhteistyön merkeissä. Niko ei selkeästi niistä niin hirveästi. Niin, tai Niko ilmeisesti niin dikkaa niistä vähän väärällä tavalla. Tuo kaupallisuus on sillä vaikea juttu, että monet yritykset tietenkin haluaa sitä mainontaa ilman, että käyttää siihen pennikään rahaa. Ja sen takia niin kuin maksetaan tavallaan se just niin kuin he niin kuin haluaisi, eli kannetaan sitä tavaraa lahjoen ja sitten siitä annetaan näkyvyyttä. Ja totta kai jos itsekin on siellä kenellekin soittaa, että saat nämä niin monen tonnin kaiuttimet, niin sitten siinä ajattelee, että no, mitä mä voisin antaa sitä näkyvyyttä. Mutta sitten kun tulee myslipatukka tarjoa, niin sitten mä oon sillä, että antakaa mulle rahaa, niin sitten... Esimerkiksi nuori nainen Keski-Suomesta Miisa Rotola-Pulkkila on valittu viime vuoden aikana yhdeksi Suomen vaikutusvaltaisimmista ihmisistä. Niin, miten sä näkisit sen, minkälaisia opia tämä tubettaminen tai blokkaaminen voi mahdollisesti Finjalle avata? Oletko miettinyt sellaisia? No siis joo, kyllä. Että... Että kun tulee niinku näitä yhteistyöpyyntöjä, niin niiden kautta myös niinku voi tulla joku semmoinen kiinnostuksen kohde esimerkiksi, mitä lähtee opiskelemaan. Ja niinku Pinjahan haluaa hirveästi oppia sen englannin kielen, niin sitä kautta hän on ruvennut seuraamaan kaikkia englanninkielisiä blogeja ja niinku opiskelee sitä englantia niinku ihan tosissaan. Et ehkä siitä sitten. En tiedä. Toivottavasti tulee jotain. Ja sitten vielä sellaista mietin, että kun meillä oli eilen täällä Panu Mäntä ehdokkaamassa puhumassa ja hän mainitsi tuossa, että nuoret tosi määrätietoisesti rakentaa sitä brändiä. Että sit jokaisella blokkailla on se, niinku, se roolihahmo, se identiteetti ja se julkinen niinku, persona, ketä he tekevät tavallaan, niinku, kenet he näyttää sille yleisölle. Niin, siinä tuli mieleen, että vaatiiko tällainen nuoren ihmisen taustajoukossa seisominen, niin liittyykö siihen sellaista yhteistä tavallaan strategista suunnittelua tai sellaista, vai onko hän niin itse tavallaan täysin jotenkin luonnollisesti se, mihin suuntaan se lähtee, vai teettekö te yhdessä sellaisia niin vaikka steppejä tai miettikö te yhdessä eteenpäin tätä brändin kehittymistä? Siis ei mietitä, me vaan niinku, me tavallaan eletään tätä päivää ja nautitaan tästä. Et niinku Pinjallehan nyt mun mielestä on tärkeintä koulu. Hän on yläasteella ja menee kasille ja sitten siitä lukioille. Sitten siitä johonkin opiskelemaan. Et ei rakenneta mitenkään, ei olla niin vähän. Tämä idea tästä tubekoulusta syntyi, että miksi päätitte tämmöiseen lähteä mukaan? Me ollaan tänä vuonna Tubekonin pääyhteistyökumppanina ja sitten kovasti mietittiin sitä, että mitä tämä kumppanuus meille merkitsee ja mitä me voidaan tämän puitteissa tehdä. Ja yksi sitten perusajatuksista tuossa yhteistyössä oli se, että vuoden jälkeen jokainen meillä myös henkilökunnassa tietää, että mitä tubettaminen on ja mikä sen rooli on esimerkiksi sitten tuossa meidän yhteistyössä. Ota se tää ja